Huomenta. Ei siinä muuta kuin ruokaa koneeseen. Mä paan kohta tuohon pöydälle ruuat. Näette mitä mä aion aamupalaksi syödä ja siitä eteenpäin. Eipä se tämän kummemman näköinen tämä aamupala. Mä nyt muokkasin sitä vähän, että ei ole kyllä normaalia aamupala itselle, mutta sieltä vähän jogurttia, se on puoli kiloa, pari jotakin, mitä sämpylää on, paketillinen HK, 340 grammaa pekonia, ja sitten tosta otetaan pikkusen jogurttia makua, 20 grammaa, juustoa tulee 4 viipaletta ja pikkusen uivariinia leivän päälle. Totta kai sitten kotkakupista kahvetta. Täytyy kyllä sanoa, että nyt kun tätä pekonia tässä pannulla kääntelee, niin sieltä vaan aika paljon tässä on. No, ei siinä mitään. Onneksi siinä ei ole yhtään rasvaa. No niin, siinä olisi sitten aamupala. Lunttia vähän. Siellä on pekonia tosiaan. Semmoinen isompi paketti, 340 grammaa. 2 kokonaista sämpylää, vähän juustoa, vähän voita sinne. Puoli kiloa tuommoista kreikkalaista jogurttia sinne, kirsikkahilloa sekaan, 3 desilitraa. Itse asiassa tuossa on 3,5 desilitraa mehua ne saanut alaa. Kahvia ne ei laskenut mitään. Miettikää, 2434 kaloria tässä kasassa. Näyttääkö tää siltä? Ei tää mun mielestä näytä siltä. Tää näyttää siltä, että no vähän normaalia ehkä raskaampi aamupala tällainen, mutta ei todellakaan näytä siltä, että tässä on niinku keskiverto ihmisen päivän kalorit tässä kasassa. Aivan hullua. Mä rupeen nyt syömään. Pikku aamukävelyt tähän, niin laskeutuu tuo aamupala paremmin. Saa samalla kuunnella yhden työpalaverin tuosta puhelimen kautta. Tuolla on Erkin kaivuri. No niin, se on tässä nyt hetki hommia tehty ja nyt on sitten seuraava ruuan aika. Tästä se koostuu sitten tää seuraava ruoka. Tässä on nyt sikanauta ja jauhelihaa. Ei ollut Prismas muuta kuin näitä. Olisin muuten ottanut nautaa, mutta nyt mennään tällä. Eli toi koko paketti isketään tonne. Sitten on basmati-riisiä. Sitä tulee 70-80 grammaa kuivana. Sitten tulee noin 200 grammaa sitten valmiina. Avokado kuoritaan sinne. Tuossa on kurkku, en tiedä mitä painaa. Se on, pysyy ruokavalio terveellisenä tälle päivään. Niin, no 100 grammaa voisi ottaa vähän enemmän. Sitten vähän kyytipojaksi maitoa. Näitä lähdetään tekemään ja mursutaan ne sitten pois. Hei, siinä on. Tässäkin kompossa, kun katsotaan tätä määrää, siellä on kurkku, kokonainen avokado pilkottuna, puolikas maito, kovaa maitoa, 1 Snickersi, 400 grammaa jauhelihaa ja sitten 200 grammaa keitettynä, oliko se nyt basmati-riisiä. Ja lorausoliiviöljyä, niin tästäkin tulee hei 1965 kaloria. No, katsotaan miltä maistuu. Se on nyt siinä. Kello ei ole vielä edes puolta päivääkään. Ja
Tässä on nyt paukutettu sitten tosiaan, niin tosta nyt tulee sitten 2000. Aamupala. No, ei ihan 5000 kaloria, mutta ei hirveän kaukana olla siitä. Joo, ei mitään. Nyt jatketaan. Kohta työntekoa. Kahvit pitää keittää. Tuon aamuiset kahvit pannuun. No niin, se on sitten seuraavan ruoan aika taas. Ja on oikeastaan pikkusen nälkäkin. Nyt on tämmönen vähän erikoisempi ruoka tähän väliin. Ei ehkä niinkään terveellinen, mutta tämmönen pikku välinäppäne. Siinä on pari tommosta burgeria. Maistuu kohtuu perseeltä, mutta pannaan sinne ketsuppia ja sitten juustoa, niin se tulee vähän enemmän flavoria. Jogurttia otetaan se, hetkinen, oliko se 300 grammaa, joo. Siihen tulee se hillo, joka on nyt itse asiassa jääkaapissa, 25 grammaa. Sitten pari tommosta pikku makiaa sit kylkeen, niin näillä päästään sitten liikkeelle. Ja ehkä kahvi tohon, niin jaksaa sitten taas odottaa seuraavaa ruokaa. Pari tommosta burgeria, 40 grammaa juustoa, siellä ketsuppia toki ei ole laskettu mihinkään kaloreihin, koska ei sillä ole merkitystä, kyllä siinä varmaan sokeria jonkun verran. Pari tämmöstä Snickers-patukkaa. Sitten meillä on 300 grammaa kreikkalaista jogurttia, siellä on tuosta kirsikkahilloa, sitten reilu 25 grammaa, ai että. Sitten vähän palan painikkeeksi kovaa maitoa, puoli litraa. Ja tää on nyt vaan tämmönen pikku välinäppäinen sitten tässä, mutta kylläpä tässäkin oli yhtäkkiä, kun lähdettiin laskeen, niin on vähän vajaa 2000 kaloria sitten yhteensä, että näin. Ei mitään, bon appétit! No niin, ruokanumero, hetkinen, aamupala, lounaspäivällä. 4. ruoka. Ja äsken oli vähän sellainen, en nyt olisi maratonille lähtenyt, niin kuin muuten lähtisin. Mutta vähän tahmea, mutta nyt alkaa olla ihan jees. Nyt on tämmönen setti. Pataattia, 250 grammaa. 300 grammaa kanaa. Sitten tää kuorittu banaani, se oli se on alle 200 grammaa. Ja oliiviöljyä pikkusen tulee siihen ja ajattelin heittää vielä palan painikkeeksi 100 grammaa pekoonia. Ja maitoa pikkusen lisäksi siihen. Tämmönen vähän köykäseen, vähän rapia 1000 kalorin ruoka. Tähän niin voidaan sitten iltaruokaa vähän panostaa enemmän. No niin, seuraava ruoka siitä. Siellä on pataatti, kana ja tällä pekonilla ja banaania, maapähkinävoilla, maitoa. Siitä syömään. No niin, siinä oli tämän päivän, oliko tämmöinen 4, putoaa jo kärryiltä. Koko ajan unohdan, että monesko tää oli. Se oli oikeastaan helpompaa, mitä mä kuvittelin. Viimeiset kananpalat rupes vähän tökkimään. Mut joo, tässä on aika hyvin aikaa. Kello on 6:30 tällä hetkellä. Mä oon pikkusen sillä lailla, mä oon aikataulusta pikkusen jäljessä, mutta mä oon kaloreissa sitten taas suunnitelmaa edellä. Että
onko se niinku win-win situationi siinä kohtaa. No niin, hei, se on loppuvastus. Kotipizzan Texas Monsteri. Yli 3000 kaloria. Mä en muista enää paljonko se oli, koska se oli niin paljon, että mä laitan sen nyt tähän. Paljonko se oli, mä tarkistan sen. Pari dippiä, 229 kaloria per dippi. Ja sitten on 1,5 litraa vähän sahtia. Ei mitään, ruvetaan hommiin. Ja tää oli oikeastaan hauska, kun mä laitoin Instaan, että mikähän se viimeinen olisi hyvä, että tuleeko vinkkejä, niin yksi ystävällinen seuraaja laittoi viestiä heti pian perään, että jos haet kotipizzan suurimman monsterin, niin hän sponssaa sen sulle ja sillä tiellä ollaan nyt tässä. Että kiitos sinne. Kova jätkä. Ei mitään, lähdetään syömään. Mitä siinä näkyy siinä? Sinä. Tuossa kamerassa siinä oli pieni katko, mutta te varmaan näette, että ei sun tarvi sanoa sitä, että kukaan vittu huomaa. Kadonnut mitään tästä. Oli joku. Mä kuvasin koko ajan tällä toisella kameralla, niin oon nyt hiljaa ja syö. No niin, hyvää iltaa. Pienen välikuoleman jälkeen otetaan pikku iltanäppäinen tähän vielä. Ei mahtunut kaappiin, niin piti vähän runnoa kasaan tätä lättyä. Että oli niinku elämänhalua. Mutta se iltaa myötessä elämänhalu sitten hiipu. Ja tää oli oikeesti tosi paha tämä setti. Tää limppari, toi toinen dippi ja tää monsteri, Texas Monsteri Large kotipizzasta yhteensä 3975 kaloria. Tässä 2 tunnin aikaikkunalla. Ja sitä ennen syötiin tosiaan toi päivällinen. Siellä oli 1408 kaloria. Sitten oli toi välinäppäinen 1864 kaloria. Lounas 1965 kaloria. Ja aamupala 2434 kaloria. Ne tekee yhteensä semmoisen määrän kuin 11 646 kaloria. Ja kello on nyt 5:12. Mä aloitin tän joskus pikkusta ennen 8 vissiin taisin syödä aamupalaa. Muutaman kävellenkin tehnyt tossa hyvin rauhallista kävelyä, mutta en mä kyllä voi suositella kenellekään tätä. On tää niin hirveetä tää loppua kohti, että jos pitäisi 15 000 kaloria suunnilleen samantyyppisillä ruuilla vetästä, niin ei muuta kuin pää poikki, ei onnistu. Tässä oli kuitenkin paljon normaalia ruokaa ja semmoista kiinteetä, ettei vedetty mitään pirtelöitä tai yritetty millään pelkillä limppareilla tai tämmöisillä suklailla täyttää sitä hommaa. Niin kyllä tässä tekemistä on. Mä oon nyt kaikkeni antanut ja ylitin tavoitteet. Mä menen suihkun kautta nukkumaan.
Katsotaan mitä aamu tuo tullessa.